Mä oon Arto Talvinen, kestävyysurheilija. Metsässä liikkuminen on ollut mulle elämäntapa ja intohimo jo pienestä pitäen. Alkuun se oli perheen kanssa metsässä retkeilyä, mutta pikkuhiljaa se on muuttunut vakavammaksi kilpaurheiluksi. Mulla on pitkä 15 vuoden tausta suunnistuksesta, josta suurin osa huipputasolla. Suunnistajan mulle pitkät juoksulenkit metsäpoluilla ovat olleet aina niitä lempitreenejä, ja tämä onkin luonnollinen tapa lähteä kokeilemaan polkujuoksua myös kisoihin. Urheilija tarvitsee tavoitteita motivoituakseen, ja ensi kaudella mulla onkin tavoitteita myös polkujuoksussa, Buff Trail Tourilla. Vaikka onkin yksilöurheilija, on yksin treenaaminen kisojen kiertäminen tylsää. Mun mielestä jokainen urheilija tarvitsee ympärilleen tiimin, joka tukee ja sparraa. Ja tämän takia perustettiinkin Team Liikup-niminen kestävyysurheilutalli. Paras lopputulos tulee yhdessä tekemisellä ja tiimin tuella. Me tehdäänkin asiat tosissaan, mutta ei vakavissaan, koska hauskaahan tämän pitää olla.